mitäs tässä on mennyt? Ollaan pelattu. Kyllä, kierrelty paljon eri kojuja ja pelattu vähän retropelejä, ketkupelejä. Mitähän kaikki on? Arkanen pelejä on tullut pelattua. Käytin jätkä aikaa nukkumassakin ja se on ihan hyvin, ainakin itse nukuttuu se 4 tuntia. Joo, kyllä. Mäkin, oliko 5-6 tuntia? Joku semmoinen. Tällä hetkellä on se, että me ollaan täällä Atomba ja OC Expo-pisteellä ja me aiotaan mennä meidän lolitiimin ja henkilökunnan voimin dominoimaan 1v1 turnausta ja me aiotaan viedä kotiin AOC-näyttö. Mitä peliä pelataan? League of Legends!